Eli ongelmana Mustangi, joka ei ahda. Pantu suoraan turboahtimeen, joka on hihnapyörällä kiinni siis koneessa. Ainoastaan painepuolen putki, putkin pää tukittu ja sitten pantu painemittari. Katsotaan paljonko kehittää painetta. Painemittari ei herää edes tyhjäkäynnillä. Annetaan vähän kierroksia. Ei paljon reagointia ole. Vähän on painetta, mutta hyvin vähän. Vähän heikkipulli. Niin kuin nähtiin, painemittari tuskin nousi ja teippi pikkasen pullistui, eli ei sitä painetta kyllä tule. Liitokset ovat kiinni, ei ole mitään näkyviä vuotoja. Ei siinä paljon vaihtoehtoja